Rampe täällä muru. Nyt homma jatkuu parilla uudella tiimin jäsenellä. Tässä on tää paras, mikä napattiin viime jaksossa. Nimeksi tulee parhain, vaikka kaikkien nimi piti olla englanniksi, mutta se on vaan legendaarin. Ja tuossa ole kehittynyt Arun, eli Lairon. Ja toi paras tulee mukaan meille sit, kun se on puhdistunut. Et se on tällä hetkellä siellä Purification Chamberissa. Tässä jaksossa päästään tämän paikan boss battleen asti, mutta ei ehitä mennä sitä loppuun. Jota niin, nyt mulle oli Suomen konna ja Kim Sky ilmoittanut, että nykyään tubeen voi laittaa 15 minuutin videoita. Niin mä nyt leikkasin tämmösen 15 minuutin jakson, että jostain niin tää on 15 minuuttia tubessa. Niin hyvä, sitten tää meni oikein, mutta jos tää on kahdessa partissa, niin ok, sit tää ei onnistunut ja mä jouduin leikkaa tän puoliksi. Et niinku, en tiedä vielä. Mä yritin uploada äsken semmosen 15 minuuttia 59 sekuntia pätkän, niin se oli liian pitkä. Kun niinku, se vanha rajahan oli 10 minuuttia, niin silloinhan se oli 10.59. Ja jos nyt se uusi raja on 15, niin mä ajattelin, että 15.59 kelpais, mut se ei ilmeisesti kelpaa, niin tehdään sit tämmösiä 14-15 minuutin jaksoja tästä lähtien. Hirveestä ne vie tilaa, mut että mä olin ajatellut muutenkin hommaa uuden kuvalevyn tässä lähiaikoina. Ulkoisen kuvalevyn, että mulla mahtuu nää kaikki videot koneelle. Mulla menee tää kone ihan täyteen muuten. Et mä kohlaisin vielä sen, että olisiko se tuben ongelma loppuna, että mä voin lataa taas niitä MP4-videoita, jotka vie huomattavasti vähemmän tilaa, mut se ei ollut vielä loppunut, että joutuu vetämään näitä törkein isoja VMV-videoita. Mut ei siinä mitään. Ja sit pientä niin updatea tätä striimiä koskien. No niin, niin se on siis lauantaista sunnuntaihin, mutta mä en tiedä vieläkään sen alkuaikaa, että se alkaisi joskus päivän aikaa, että no, mä yritän jotenkin ilmoittaa mahdollisimman nopeasti, koska se homma alkaa. Kun tota niin, tää tuli pientä muutoksia. Meillä oli iskenkaan idea, että me perjantaina ajetaan noita autokoulujuttuja. Niin se sitten tänä aamuun päätti soittaa mulle ja ilmoitti, että ei käy perjantain, vaan pitää mennä lauantain. Ja no, mä yritin sit sanoa siihen, että striimiin ei onnistu, niin sieltä tuli hirveet raket vaan takasin, niin mun on pakko vetää silloin lauantai niitä ajotunti juttui. Niin mä aion lauantai aamuna, mä herään varmaan niinku jo 9:00 ja lähden jakaa niitä mun mainoksia 10:00. Ja sitten mä oon lopettanut sen mainosjutskan jo, no ennen 12 joka tapauksessa. Et jos me mennään silloin sinne niitä ajotunti jutskia, niin se loppuu nyt niinku ihan pakosti ennen 3:00. Ei me oikeesti 3 tuntia siellä ajeta. Niin sitten mä aloitan sen varmaan sen jälkeen. Et se striimi alkaa niinku todennäköisesti 3:00 tai 4:00, mä veikkaan. Et mä yritän laittaa kyllä sitä updatea. Ja tässä muuten jotain ihan uskomaton, toi Shadow Rave isku tekee ihan törkeen paljon lämää. Niin kun näette, täältä tulee ihan älyttömästi turpaa. Ja saatatte ehkä arvoa, mihin tää menee. Tää matsi, kun mä nyt näytän näitä, kaikki ottaa turpaa, nimittäin se menee just siihen, että kaikki ottaa turpaan. Mä yritin nappaa tätä magnetonia, ja se osoittautui mahdottomaksi. Ja mä hävisin ekan kerran tän pelin aikaan. Näin. Se sinne tuuletti aika laimeesti. Tultiin tänne takaisin, ja sanoi, että tää on se prosenttijätkä sieltä laivalta, joka niinku sanoi, että mä niinku arvelin, että sulla on niinku noin 30% maistettu takaisin tänne, niin no niin, noin mulla on niinku yli 90% maistettu, mä nappaan tuon sun magnetoni, kun minun ärsyttää niin paljon. Noin. Et nyt te on nähty kaikki toltakin jätkältä. Mut että me ei tarvita magnetonia koskaan, no meillä oli se jo FireRedissä tiimissä, plus meillä on toi Electabuzz sähköpokemonin, ei me tarvita toista sähköpoksua. Hätätty System Lever, joka on niinku kriittinen kama tässä myöhemmin tässä jaksossa. Sillä saadaan toi
tän, onkohan tän laboratorio niinku, tai tän, mikä helvetti mestän nimi onkaan, niin se generaattori tuolta katolta ihan sekaisin, kun me kiskotaan nää tehot sieltä täysille tuolla vivulla. Onkohan toi vipu ihan sama. Eton muarmatseja. Machoke ja Kolemi. Täällä on niinku yllättävän miehisiä nää Pokemonit. Porretres. Ja Mantine. No Mantine nyt on tarpeeksi miehi. Krobat on kans. Noin, sille ei ollu Shadoveita. Nyt mentiinkin tänne alakertaan. Kun mä muistin, että täällä oli kaksi reittiä, lähtee oikealle tai vasemmalle, niin mennään käymään täällä vasemmalla. Täältä täytyy ite meitä. Ei tunnu tossa seuraavassa kerroksessa, kun oli niitä laatikoita, mitä pääs vähän työntelemään, niin sinne jäi niitä kamoja. Et mä en yksinkertaisesti vaan keksinyt. Mä yritin katsoa tossa äsken vielä pari videota, niinku walkthroughta, niin ei kukaan saanut niitä laatikoita sieltä. Mä en tiedä, miten ne oikein saa sieltä. Ei mitään aavistusta. Mut että kyllä mä ainakin täältä paikasta yhden, itse asiassa kaksi hyvää TM:ää, niin ne myös saatiin molemmat. Se on niinku tärkein. Tää jääpä täällä puhuu, että saa kohta niinku tehtyä kaikista Pokemonista Shadowveja, et sit se lähtee suihkuun. Tää pyytyy TM24 tässä sillä, että ei oo niinku mahdollista. Voiko olla? Kyllä voi. Se on Thunderbolt. Mä aion opettaa sen varmaan, jos mä otan Magmarin tiimiin, niin mä isken sen sille. Mikäli se oppii Thunderboltin, mä en oo ihan varma. Kun Magmar täällä ainakin oppii, mut mä en oo ihan varma, et oppiks Magmar. Mut ei siitä enempää. Noin rappuset ylös pitää päästä, toi näkyykin tommonen labrakaveri, et sinne meidän pitää päästä hilluu ton systeemileverin kaa. Ja tää jääpä sanoi, et tästä ei oo niinku asia, et nyt tulee lämä. Ja mitähän täältä löytyy? Goldakia. Hitmontop. Mä en edes muistanut, että Hitmontopilla voi olla Intimidate, nimittäin tuolla oli. Mä muistin, että sillä voi olla. Vai joku toinen, mä en edes muista, mikä se oli, mikä sillä voi olla. Mut kuitenkin, mä oon ite aina nähnyt sitä toista abilityä. Mikäli sillä oli, mä en oo ihan varma, mutta että mä en ite muistanut yhtään, että Hitmontopilla on Intimidate. Ei se ainakaan niinku mikään pelottavan näköinen oo. Ja siinä on Shadow Venomoth ja Weepinbell. Molemmat on siistejä Pokemoneja. Mä tykkään Venomothista kyllä enemmän. Näin lähtee Weepinbelli matkaan. Ja yllättävän moneen piti käyttää jo Ultra Balls. Nää ei tahtonut jäädä oikein noihin Great Balleihin. Vähän tuunaan kuulokkeet paremmin. Ja nyt napataan toi Venomoth hitosta vielä. Mun mielestä on ihan siistiä, että nää tää voi laittaa jatkossa vähän pitempiä videoita, niin no, päästään enemmän eteenpäin ja tulee vähemmän jaksoja, mutta se tietysti kestää kauemmin niinku yhden jakson tekeminen. Kun, no, en mä jaksa selittää kuitenkin, mutta on se ihan hienoa, että tänne saa laittua nyt pidempiä videoita. Et jos niinku ajattelee näitä ei-läpipeluvideoita, niin niille on ainakin hyvä, että saa laittua pitempään, niin kuin esimerkiksi pelikatsaukset olisi ollut aika hieno saada jollain 15 minuutilla. Olisi saanut enemmän pelimateriaalia. Mut nää niinku, nää läpipelut on muutenkin niin pitkiä ja nää niinku työnnetään muutenkin niin täyteen kaikkeen, niin näihin ei nyt silleen hirveesti vaikuttanut. Että täytyy katsoa, että riittääks mulla niinku jutut 15 minuuttia. Täällä on Krumpik ja Seedra. Seedra lähti ykkösellä Thunder Punchista ja toi lähti ykkösellä Water Pulsesta ja toi lähti ykkösellä Thunder Punchista ja oli muuten hyvä huomata, kun mä olin ottanut sen, kävin tossa hiilaas ja laitetaan nyt, että nostetaan tän niinku tehoi ja nyt se niinku jössähtää, että se menee epäkuntoon, et vehies meni sekaisin ja kun lähdetään kävelemään tästä pois, niin se jyrähtää kunnolla. Niin mä olin selittää tuosta Electabussista, että mä laitoin sen Thunderwavein Fire Punchin tilalle, joka ei ollut hirveän hyvä vai niinku ratkaisu, koska mulle yhtään niitä tuli iskui. Ja sen takia mun pitää nyt ottaa sit vielä se Magmaritiimi, vaikka mä olisin halunnut niinku pitää niinku 7, 8 on aika monta tiimijäsen.
Että täytyy katsella, miten homma etenee, täytyy mennä sitten levelaan niitä. Ja että tuolta tulee Smart On. Mä en yhtään muista, mistä toi jäbä oli, mutta että... toi taisi olla itse asiassa kans sieltä laivalta. Mä en oo nyt ihan varma. SS Libraan sieltä. No siis tapeltiin sen kanssa siellä, kun ne kaksi muuta lähti karkuun. Sieltä löytyy kaiken näköistä ja sit on Shadow Arbok. Arbok on siisti Pokemon ja muut se löytyy sit mun uusimmasta tiimistä. Ihan hauska Pokemon. Se on vaan vähän harmi, että se on niin heikko. Vaikka silloin toi, niin toi Intimidate. Ja niin, että jos vastustaja käyttää Earthquakea ja mä heitän tämän peliin, ja sit siihen tulee se Intimidate miinus, niin se... Tää Arbok ottaa silti tosi paljon damakea. Et se ei niin kun, ainakaan maatyypin iskuut paljon pelasta. Ja nyt tää rupee huutaa Gorigania tossa, elikkä happa pitäis saada nyt apua ja... Nyt voi Pidgeoton puhdistaa ja... Nyt tässä kohtaa muistettiin toi TM, mikä saati tosta ylhäältä, niin... Voiko olla, no kyllä voi, se on Earthquake ja mä petän sen Krateorille. Bullet Bill oppi sen kanssa, mut Bullet Billillä on jo niin hyvä movesetti ja täällä on hei Mood Slap. Mun täytyy vissiin käydä tän... Cipher Keylayerin jälkeen ostaa vähän Protectei. Koska ei tuolla Earthquakeiltä muuten mitään. Tos mä tutkinkin, et eiks mulla oo Protectei. Ei ollu. Täytyykään ostaa tai tulee omille Pokemonille turpaa. Ja sieltä löytyy happaa ja ei miettiä, et ounattiis kaikki sen niinku nää alaiset ja niinku pistettiin nää kaikki suunnitelmat ihan vituiksi ja se suuttuu ja tulee niinku miehisestä tosta pöydän yli ja sanoo, et käy niinku ihan kuumaa nyt, että nyt on pakko hakata minut. Sieltä tulee Lairon ja Sileo. Ja täällä on niinku taktiikkaan, toisella on aina Protecti ja toisella on Earthquake. Niin tää matsi alkoi heti ihan niinku tosi huonosti. Nimittäin mä käytin molemmilla iskut tohon Lyroniin. Ei kun, joo, molemmilla iski Lyroniin ja Lyron käytti Protectin. Et ois niinku periaatteessa pitänyt arvaa, että toi Lyron protektaa, koska mulla on tää... Tää en tiiä, kun mulla on vesipokemoni, niin uskois, että toi Lyron protektaa. Sitten taas on mun sähköpokemonikin, niin olisin voinut luulla, että toi Sileo protektaa. En tiiä. Ois tietysti kannattanut ehkä tehdä silleen, että mä isken vaan Waterpoolsel tohon toiseen ja Thunderpunchil toiseen, niin mä olisin päässyt kaikkein helpommal, koska ne on molemmat lähtee ykkösellä. Et silleen vähän epistä feilausta. Ja toi lähtee Crossopil ykkösellä. Ja sieltä tulee seuraava, mikähän sillä oli, mä en enää muista. Aini tää Slowkingi. Hapalla on ne hirveet taktiikat käyttävä Earthquake. Päätti, jos tois oikeesta hapaa, niin sillähän olisi vaan Pinsir ja Swordsdance. Sillä lähtee niinku kaikki. Sieltä tuli Bodyslammi, ei onneksi saatu parahaksiin. Mä en ois oikeesta halunnut sit tähän kohtaan. Niittäin tää oli muutenkin tosi tiukka matsi. Noi Shadow Pokemonit häiritsee kyllä hirveästi näitä boss battleet. Pitäis vissiin oikeesti näissä boss battleissa vaan hakkaa niitten ne Shadow Pokemonit, että mä saisin voitettua. Koska mulla on niinku matsin lopussa yksi Pokemoni jäljellä. Ja mun pitää hakkaa se sen viimeinen Shadow Pokemoni, että mä voin nappaa sitä. Koska mä olisin muuten niitä hävinny. Ei ois niinku hirveen hyvä vaihtoehto. Nyt tulee Ursaring, joka nähtiin jo tuolla pihalla siellä isolla körmyllä. Tää tulee taas Earthquakea. Sillä ei joku yksi HP jäljellä tuolle sealle ollen, niin se pääsi vielä käyttämään. Ihan typerää. Et Zaprongi menee alas. Mut se olikin saanut jo niin paljon leveleitä, ettei niinku oikein haittaa. Se on jo niinku 26 leveliä. Paras on 37, tai paras Pokemoni on 37, eli Aureon. Mä niinku hankalaa sanoa, että paras on 37, kun paras on niinku Purification Chamberissa oleva Book-tyypin Pokemoni. Niin häiritsee toi paras Pokemonin nimi. Mä en ymmärrä yhtä mieltäkin toi Ursaring heitti Protectit, koska toi toinen on niinku paralyysi, ja tiedän kun se pääsi iskemään ollenkaan, ja nyt myös ounataan se. Ja näin, ensi jaksossa jatketaan, että matsi loppuu ja kaikki muut siistii.
sun muru.